Mä ostin tämmöstä luomulihaa. Mä ajattelin, että voitais tehdä tästä jotain. Joo, ja tosi kiva laittaa yhdessä jotain ruokaa, mutta miksi sä lihaa? Koska mä oon kiinnostunut lihasta. Ai, no me on kans itse asiassa, sama juttu. Okei. Okay. Tosin mä en syö lihaa. Syöt siihen? En syö. En syö lihaa. Joo, no mut miksi sä oot kiinnostunut lihasta? Mä oon tanssija, niin mä oon aina ollut tosi kiinnostunut lihasta. Siitä, mitä me ollaan tässä maailmassa. Me ollaan lihana maailmassa. Joo. Mites sä? Mun puolestani pappi, ja musta on jotenkin kiehtovaa se, että me ollaan henki ja ruumis. Että se meidän liha on jotenkin se, joka kokee. Meidän ruumis kokee asioita. Mutta se on kiehtovaa. Aivan. Onko sulle siis usko lihallinen asia? On, ihan ehdottomasti. Mä jotenkin ajattelen, että myös niin kuin monet hengelliset kokemukset on tavallaan tosi ruumiillisia. Et esimerkiksi mulla on mun ruumiiseen ollut sellainen suhde, että mä oon ajatellut aina, että se on semmoinen aika kömpelö ja hallitsematon ja menee vähän miten sattuu. Ja sitten meillä oli sen tanssin, mutta tämä oli vasta ihan pitkällä aikuisiellä. Ja ensimmäistä kertaa mulla oli sellainen tunne, että tämä mun niin kuin kömpelö möhkäle kehoni onkin jotenkin pyhä. Okei. Okay. Mä oon taas 4 lapsen äiti. Ja mä oon kokenut, että mä oon antanut mun ruumiin heille ja he on saanut syödä siitä ja siinä. Ja niin kuin, et mun keho on, se on kaikki mitä mulla on ja ei ole mitään muuta kuin se liha, se mun oma keho. Ja miten mä sitä kohtelen ja miten mä sitä kuuntelen ja arvostan, niin se on ratkaisevaa. Se on puhuttelevaa munkin mielestä. Ja itse asiassa me Hannan kanssa kutsutaan sinut, kehollinen nainen, pohtimaan meidän kanssa sitä, mitä lihasta, lihalle ja lihassa voi tehdä. Miten mun kehoa on kohdeltu ja miten siitä on mulle kerrottu? Miten me haluaisin, että mun kehoa puhutellaan? Miksi mä häpeän mun kehoa? Ja mistä me uskallan iloita mun kehossa? Ensi syksynä me otetaan miehet, vähän iäkkäämmät miehet ja sitten seuraavana keväänä nuoret miehet. Eli nyt me aloitetaan iäkkäiden naisten kanssa, keväällä nuoret naiset ja sitten kutsutaan miehiä mukaan. Kyllä. Joo. Näin tehdään. Lihan äärelle. Tervetuloa.